heittää kaukaa palloa oikealta ohi maalissa. Altaniemi kääntää nyt sitten pienestä kulmasta yllättää sillä Karjalaisen ja TPS tulee tasoihin. Tomášík skvělá kombinace až k Michalu Sládkovi. Peli rupeaa entistä paremmin vielä sujumaan, kun saadaan vähän kilsoja. Nyt Ahola alakerrassa hyvin tulee kyllä vielä. Iäs sieltä paineille, Ahola tulee hyvällä jalalla, sieltä sitten tarjoilee Kovaselle Kovanin ja sitten laittaa Juuso Ahola pallon reppuun ja siinä aikamoisella juoksulla Juuso Ahola tuon tilanteen oikeastaan rakentaa syöttä sieltä. Tää käyttö Kovasella ja Bra läge här för Bergfors som avslutar på volley. Priimaluokkainen ylivoima ollut, ainakaan minun silmään. Kailiala pommittaa välittömästi, nyt on priimaa, Jere Niemelä tarjoilee, Kailiala painaa